tutuista hyötyä. Tosiasiassa... Palla. EU-keskeisimpiä ja nimenomaan tämän euro-raha-alueen keskeisiä syitä on, niin kuin sen kehittämisen syitä on se, että pääoma ja kansainvälinen kauppa pääsee esteettömästi toimimaan, riippumatta siitä, että onko se hyväksi erilaisille eurooppalaisille valtioille vai ei. Ja tämä on esimerkiksi yksi ydintekijöitä siinä, että minkä takia meillä on nyt tällainen kriisi Kreikassa, Espanjassa, Portugalissa ja Irlannissa. Kyse on siitä, että kreikkalaiset olisivat jotenkin sörssin asiaksi tai että olisivat siellä jotenkin laiskoja työläisiä tai työn tuottavuus heikko. Vaan kyse on yksinkertaisesti siitä, että koko eurojärjestelmä on luotu sellaiseksi, että pääoma saa siitä, pääomaliikkuvuus saa siitä kaiken mahdollisen hyödyn irti. Se on ihan sama järjestelmä kuin länsimaat, Eurooppa ja Pohjois-Amerikka on suhteessa perinteisiin siirtomaihin ollut tämän siirtomaavallan päättymisen jälkeen, jolloin niin kuin näennäisesti itsenäisiä näitä kolmannen maailman maita on tosiasiassa käytetty hyödyksi sen takia, niillä ei ole ollut mitään edellytyksiä tämmöiseen taloudelliseen voimasuhteiden tasapainoon. Tämä on nyt Euroopan sisällä tapahtumassa. Se, mistä tässä on kysymys, tässä Kreikan, niin sanotussa Kreikan velkakriisissä. Kreikan velkakriisissä kyse on yksinkertaisesti keski-eurooppalaisista pankkeista. Se raha, jota nyt pumpataan Kreikkaan, niin ei tosiasiassa ole menossa Kreikkaan, vaan se on menossa niille keski-eurooppalaisille pankkeille.